Katso kuva 27.3.2018 8.45 Fitness-Kauno Tarnanna Karalahti vahvisti iloisen perheuutisen sosiaalisessa mediassa. Nanna julkaisi Instagram-tilillään kuvan, jossa hän pitelee selvästi näkyvää raskausvatsaansa. Lue myös Nanna ja Jere Karalahden yllätys vauva tulossa, miinus kyllä se on totta, olemme siunattuja. Mun pienestä pojasta tuleekin nyt isoveli ja me saamme elämäämme uuden opettajan ainutlaatuisen tytön. Rastan jo nyt tätä tyttöä koko sydämestäni ja samoin koko mun ihanaa perhettä, Nanna kirjoitti kuvansa yhteyteen. Nanna ja hänen miehensä Jere Karalahti erosivat viime keväänä, mutta he eivät jättäneet avioerohakemusta missään vaiheessa, sittemmin he selvittivät kriisinsä ja palasivat yhteen. Kuntoiluleirillä Espanjassa Seiska uutisoi Nannan raskaudesta jo helmikuun puolivälissä. Tuolloin hän kiisti raskaushuhut Iltalehdelle. Katso myös, nämä kuvat lopettavat spekulaatiot Nanna Karalahden raskaudesta, temppuili ja kiipeili treenileirillä vatsa huomattavan pyöreänä. Katso, Seiskan paparazzi bongasi Nannan ja hänen ystävänsä Marttiin Aitolehden Espanjan Marbellassa maaliskuun alussa. Kaksikko oli emännöimässä treenileiriä, eikä Nanna pystynyt piilottelemaan raskauttaan, lue lisää, kuvat.